Mähän tuli kansanedustajaksi tosiaan 21-vuotiaana. Se oli semmoista vilkasta aikaa aina. Koulujärjestöt ja opiskelijärjestöt oli hirveän näkyviä. Ja mä sitten teiniton puheenjohtajana tulin tunnetuksi. Mutta siitä tuli vähän sitten semmoinen taakka, koska mua esiteltiin eduskunnan nuorimmana edustajana 19 vuotta siellä, vaikka monet oli tullut siitä myöskin ohi. Meillä on täällä mietitty kysymyksiä, näitä ollaan koottu monennäköisissä tiimeissä. Myös meidän opiskelijat on laittanut meille ja sieltä ollaan poimittu. Sieltä on tullut aika tiukkoja kysymyksiä, niin lähetän tämmöisellä kuin, mitä kuuluu? Mikä kun Karjalaan pääsi, niin täällä on aina lepposia hyvä olla. Tämmöinen kysymys on, että mitä Suomen keskuspankki tekee ja mitä teidän työhön kuuluu pääjohtajana? Työ menee, niin jakautuu kahteen isoon osaan. Ensimmäinen on se, että tietysti mä oon Suomen Pankin pääjohtaja, jonka tehtävänä on katsoa, että meidän rahoitusjärjestelmät toimii. Setelit ja kolikot on täällä oikeita. Te voitte luottaa maksujärjestelmiin ja myöskin sitten olla tämmöinen itsenäinen asiantuntija Suomen talouden asioissa. Ja se on yksi puoli. Ja toinen puoli on sitten se, että mä istun Euroopan keskuspankin neuvostossa, joka päättää kaikesta siitä, mikä liittyy rahapolitiikkaan, euroon ja sen tulevaisuuteen. Mutta sitten jos palataan itse tähän talouteen ja mennään vähän katsomaan maailman tämän hetken tilannetta, niin miten teidän mielestänne maailman tämänhetkiset mullistuneet tai tämmöiset mullistukset vaikuttaa esimerkiksi Yhdysvaltojen ja Pohjois-Korean tilanne ja Britannian Brexit, niin Suomen talouteen? Jos ensin katsotaan, että miten maailman talous tällä hetkellä menee, niin nyt on silleen perustunnelma myönteinen. Eli että tällä hetkellä kasvaa oikeastaan kaikki maailman talousalueet. Kiina tietysti kasvaa eniten. Venäjäkin, se putous on ohi, se kasvaa jonkun verran, joka vaikuttaa Itä-Suomeen. Euroopan kasvu on ollut erityisen vahvaa. Tämä on niin kuin peruskoulua positiivisempi. Ehkä kasvun rakenteessa on semmoinen muutos ollut kuitenkin, että just johtuen USA:n politiikan epävarmuudesta ja Britannian Brexitistä, niin niiden kasvuvauhti on vähän painunut, mutta Eurooppa on vastaavasti sitten noussut. Se epävarmuus luo varovaisuutta. Ja varsinkin yritykset ei tee pitkän aikavälin investointia, eli ne tiedä oikein, mihin suuntaan maailma menee. Mutta tämä perusviritys on tällä hetkellä kuitenkin positiivinen. Jos mennään Suomeen, niin millaisena sinä näet Suomen taloustilanteen tällä hetkellä? Tunnelma on tällä hetkellä parempi ja jopa työttömyys vähenee. Mitä teidän mielestä Suomen velalle tulisi tehdä, että se saataisiin jollain tavalla järkeväksi? Sitä velkahan voidaan niin kuin pyörittää uudelleen, eli ottaa uutta vanhan päälle ja sehän ei ole niin kauhea asia. Mutta jos se velan taso nousee koko ajan, niin sitten jossain päästä tulee pää vetämään käteen. Ja minusta nuorten kannalta oikeastaan ydinasia on se, että kun joka tapauksessa, kun me hurrokot jäädään eläkkeelle, niin me ei säästetty osa eläkkeestä, mutta ne, jotka on töissä, niin maksaa työeläkemaksuja osan. Sitten kun menee 80 ihmiset täyttää, niin tulee remppaa, tarvitaan lähihoitajapalveluja, toivottavasti säkin, ainakin vähän aikaa sillä alalla voit olla. Mutta sitten, että nuorilla on tämmöinen haaste, mutta jos me sitten sen lisäksi nyt tehdään velkaa enemmän, mitä maksetaan pois, niin velat jää myöskin sitten sen nuorten hoidettaviksi. Ja muista tässä velka-asiasta täytyy, vaikka se niin kuin hankala tuntuu, niin tämä tulo- ja menojen tasapainon pitää saada kuntoon, jotta me ei siirretä nuorille polvelle myöskin kolmatta laskua. Tulee jo siis osa eläkkeestä, osa hoitokustannuksista, niin ei enää sitä lävelkaa. Mutta tilanne tässä on mennyt niin kuin parempaan suuntaan. Et tämän vuoden nämä luvut niin kuin tulo- ja menojen tasapaino, niin se on selvästi eron pienempi kuin aikaisemmin. Ja täytyy toivoa, että tästä nyt 4-5 vuotta eteenpäin tämä näin myöskin kestää. Siellä se vaatii hankalia valintoja tietysti tuolla budjettia tehtäessä. Mutta esimerkiksi me nuoret tulevat veronmaksajat mietimme myös sitä, että mitä me voisimme jo tässä vaiheessa tehdä siihen, että Suomen velka saataisiin parempaan suuntaan ja mitä meidän tulisi huomioida tulevaisuudessa? Kyllä mä itse miettisin, että mikä nuorten kannalta on tärkeintä, on se, että tulevaisuus antaa semmoisen näkymän, että me voidaan pärjätä. Että me voidaan päästä työmarkkinoille, työelämään ja että me voidaan niin kuin työtä tekemällä parantaa meidän elintasoa, perustaa perhe, elää hyvää elämää. Ja silloin niin kuin poliittisten päättäjien pitäisi yrittää toimia niin, että ne niin kuin edesauttaa tätä. Jokaisen pitää aina itse omassa elämässään ponnistella, mutta politiikan pitää olla sellaiset puitteet, että se ei ole kohtuuttoman vaikeaa.
Miten näet järjestötyön ja vapaaehtoistyön vaikuttavan talouteen ja mikä sen merkitys on Suomen tulevaisuudessa? Mähän olin itse Suomen punaisesti puheenjohtajana 6 vuotta. Jos me puhutaan ensin kotimaasta ja sitten puhutaan ulkomaista, niin kotimaassa on, niin kun, on sellaisia asioita, joita ei koskaan valtio tai kunta voi hoitaa. Oltiin tuolla Diakonissa laitoksessa semmoisessa VAMOS-projektissa ja siinä tutkittiin niitä nuoria, jotka ei ollut työelämässä eikä ole investoineet oppilaitoksia. Että mihin ne on hävinnyt? Ja tuota, ne kaivettiin ihmiset esiin. Useimmat oli jossain kotona tai punkan perällä ja tuota, tietokone päätti päässä ja onnettomia. Ja mikä syy oli se, että ne jotenkin syrjäytynyt, ei ollut yhtään ystävää, ei katsonut kulvaa enää mihinkään. Sitten kun on riittävän kaulla pois, enää uskaltunut lähteäkään sinne. Ja kun me puhun tämän tyyppisestä tehtävästä, niin tämmöisten yksinäisyyden suhteen, niin ei sitä pelkästään viranomaiset voi hoitaa. Että tämmöiset kansalaisjärjestöt, jotka niin kuin täydentää, mutta ei korvaa julkista sektoria, on kotimaassa tärkeitä. Ja vaikka on tärkeää, että tuota, meillä on ulkoministeriö ja budjetti, joka toimii, mutta se, että on semmoiset kansalaiset, jotka seuraa maailman tapahtumia, jakaa sen ihmisten hädän, mitä siellä on, on valmiita lähteä lippaan kanssa kaduille keräämään rahaa nälkäpäivänä, niin sitten luodaan sellainen puskuri, että me voidaan reagoida heti, kun politiikka on aina hitaampaa, reagoida heti. Sitten kun me itse voidaan lähteä heti liikkeelle, niin sitten sitä usein saa valtiota ja muutakin yhteiskuntaa mukaan. Et kyllä tämä niinku yhteiskunta on vahvempi, jos se on myöskin kansalaisten yhteiskunta. Kun yhteiskunta on yhtä vahva kuin, ketju on yhtä vahva kuin se jokainen lenkki. Kun yksi lenkki pettää, niin ketju ei enää ole. Järjestöt voi tätä puolta täydentää. Miksi meillä täällä Pohjois-Karjalassa on Suomen suurin työttömyys, vaikka samalla meillä on voimakasta työvoimapulaa? Joo, mun täytyy perehtyä täällä tähän paremmin, että mistä tämä johtuu. Mutta useinhan se käy, yleensä tässä on kaksi tekijää taustalla. Yksi on se, että se minkälaista työvoimaa haetaan, niin niillä vaaditaan semmoisia valmiuksia ja koulutusta, joita niillä, jotka on työttöminä, ei ole. Se on toinen riski. Ja toinen ongelma on sitten se, että ne työttömyys on semmoisissa kunnissa tai paikoissa, johon ne uudet työpaikat ei synny. Esimerkiksi ammattikoulussa on tosi tärkeää tietenkin alalla, että on niin hyvät semmoiset yleissivistävät aineet pohjana, että sen päälle voidaan opiskella tarvittaessa myöskin uusi ammatti. Ja tämmöisessä tilanteessa se myöskin auttaa. Mutta senkin jälkeen vielä tietysti, niin kyllä jos sä oot työttömänä, niin ihmisten pitää vielä itse ponnistella myös takaisin työelämään. Että aina täytyisi olla niin, että meillä autetaan ihmistä, kun se joutuu omaa syyttään työttömäksi, mutta sitten se oma ponnistelu, niin sitä ei voi koskaan korvata kukaan kenenkään toisen ihmisen toimintaa. Mitä taitoja tai mitkä taidot on ollut teidän urallanne tärkeitä ja oletteko oppineet ne koulun penkiltä vai ihan käytännön kautta sitten? Yhden asian isältä ja myöhemmin toisen asian Rafael Paasiolta, joka oli pääministeri. Kysyisit häneltä, että olisiko joku neuvo antaa, kun mä oon nyt 21-vuotias kansanedustaja ja ajattelin olla täällä pitkään, että mitä mun pitäisi tehdä. Ja sanoi, että se oli hiljaa ensin ja ihmettelin, mikä tämä tyyppi on, pitkä tukka ja kaikki. Sitten sanoi, että hakeudu aina vaikeisiin paikkoihin, siellä on tilaa. Helpoissa paikoissa aina ruuhka. Kyllä mä jälkeen miettinyt, että kyllä tämä on se kaikkein isoin ohje, mitä mä oon saanut. Koska se on selvää, että jos jossain jaetaan niin ilmaista jäätelöä, niin siellä on hirmun ruuhka, mutta kysyt, ketkä lähtee siivoo pihaan. Siellä, mutta ne jää niin kuin mieleen. Isä oli tämmöinen tapa, että aina sanoi, että jos on ongelmia, niin ilmoittaudu vapaaehtoiseksi. Ja sekin on aika hyvä, että jos näkee, että joku hankala asia, jollekin ihmisellä on ongelmia, ja sä voit jotain tehdä, niin tarjoudu sinne. Ja kyllä musta semmoinen kuin aloitteellisuus ja vapaaehtoisuus, ja että jos näkee, että jollakin on huono juttu, niin ei lähde pois, vaan pyrkii jeesaamaan, on se kaikkein isoin asia. Ne taidot, mitä on opittu, niin kyllä ehkä koulussa, ehkä tuo äidinkieli kuitenkin kaikkein tärkein suomen kieli on. Että et oppi sitä kirjoittamaan, lukemaan ja pitämään äidinkielestä. Kuitenkin elämässä se, että sulla on oma kieltoshallitus, on ihan hirveän tärkeä. Ja toinen asia on sitten semmoinen, että ymmärtää sen oman maakunnan historiaa ja nykypäivää, niin ne yhteiskunnat aineet myöskin tärkeät. Mitä taitoja meidän nuorten tulisi kehittää tulevaisuutta varten, tai mitä taitoja me niinku tarvittaisiin tulevaisuudessa? Mitkä olisi niinku semmoiset kaikista tärkeimmät taidot?
Enemmän mä muistin tästä asenteesta. Kiinnostusta, että on kiinnostunut ihmisistä, on valmis auttaa, jotka apua tarvitsee. Suhtautuu muihin ihmisiin kunnioittavasti. Ja sitten jos ei tiedä, niin kysyy. Sen jäin sanomatta, että aina voi kysyä. Aina jää hyvä kysymys mieleen. Onko opintolaina kannattavaa? Opintolainan järjestelmä tuli silloin, kun mä aloin opiskella ja 69 muuten. Ja mä sitten, että valtion takaus siihen, lainahan sai enemmän. Ja sitten mä kun mulla oli sellainen puolipäivä työhomma, niin mä en ottanut lainaa. Pari opiskelukaveria sanoi, että sä oot ihan tyhmä. Lainahan kannattaa aina ottaa, kun saa. Ja ne osti stereot. Vuoden päättyessä mä olin edennyt vähän pidemmälle opiskelulle ja heillä oli vaan stereot. Ei se silloin varmaan kannattanut. Mutta tietysti jos on sellainen elämäntilanne, että tietää, että sillä se voi nopeuttaa opintoja, ammattivalmiutusta ja päästä työelämään, niin kyllä se tietysti voi olla tilanteita, että se on perusteltua. Joo, sitten moni nuorista myös miettii sitä, että jos opintolainan ottaa, kannattaako se käyttää opintoihin vai kannattaisiko se sijoittaa johonkin? Niin... No älkää ainakaan menkö siihen sijoitustoimintaan. Mä voin sanoa sen vihjeen, että se on sitten taas niin kuin erilainen ammattilaji, että jos käy huonosti, sijoitukset menee, niin sulla jää lainat, mutta ei jää sitä sijoitustoimintaa. Et sijoitustoiminnassa pitäisi olla aina vähän omaa pääomaa. Enpä olisi arvannut, että tämmöisiä kysymyksiä tulee. Kun sanoit jo aiemmin siitä nuoren käsitystä rahassa, niin miten, kun nykypäivänä on se sille, että tuntuu, että nuoret ei ajattele enää rahaa hirveästi, kun palkkapäivä tulee, niin sitten ne lähteekin. Ja olisiko sulla niinku mitään semmoista kikkaa meille nuorille? Millä tavalla myös saadaan tämä ajattelutapa muuttumaan? Miksi mä sanon tämän, että mä vähän huolissani, on se, että maksuhäiriöt on lisääntynyt paljon. Eli ihmiset ei maksa laskuja ajallaan ja ostaa semmoista, jota ei pysty niinku hoitamaan. Ja niistä jää aina merkintä noihin järjestelmiin. Ja ihmisten pitää, ja varsinkin nuorten muistaa se, että ei ole semmoista rekisteriä, joka näyttää huonolta pitkän päälle. Lähtökohtaa, että yritetään hoitaa niinku omat asiat kuntoon. Ja se on paras tapa kasvaa ja selvitä myöskin elämässä myöhemmin. Mikä saa sinut niinku nousemaan niinku aamuisin sängystä ja lähtemään ja tekemään? Kun varmasti esim. Pankin puheenjohtajalla niin on koko päivän hommia ja pitää olla siellä sun täällä. Niin mikä on se, mistä sisät sen energia? Niin lähtee aamulla lenkille. Sen selättää heti aamusta sen koko päivän. Mutta kyllä se vaan, että lähtee liikkeelle. Mutta ihmiset tässä erilaisia. Mä oon hyvin onnellisessa avioliitossa tytön kanssa. Me on seurusteltu siitä, kun me oltiin 16. Itse asiassa mä yritin iskeä häntä, kun hän oli 15, mutta hän ei ole muistavinaan sitä. Mutta niin kuin kaikki muu on toiminut, mutta hän on aamulla ihan sietämätön, kun hän ei herää kunnolla. Mun pitää lähteä ulos. Mutta että se aamu on hyvä olla yksi. Ja kyllä se on tämä, että sitä nauttii liikkumista. Toinen on tietysti se, että maailma on ollut tapahtuu paljon. Niin kyllä mun täytyy myöntää, että tämä maailmanpolitiikka on niin mielenkiintoista. Tänä aamuna mä heräsin ja katsoin, mitä on viimeiset Trumpin tweetit. Miten niin Amerikassa reagoitu? Katsoa, miten tuo Aasia on avautunut markkinoilla, niin se on jännittävää. Mutta vähän siinä ongelmaa tässä sähköisessä maailmassa, että uni jää sitten liian vähäiseksi. Että ei pitäisi mennä ihan, ennen kuin se lehden otti, niin se oli siinä, nyt kun jää sinne verkkoon, niin se on vaikea. Mutta eilen oli loistava ulos lenkille puolimaraton kahden tämmöisen hurjan juoksijan kanssa, niin ei unohda. Minkälaisia vinkkejä antaisit siihen, että miten me nuoret omalla urallamme pääsisimme eteenpäin ja miten pääsemme tavoittelemaan sitä, mitä haluamme? Mä vähän toistanut itseä, mutta mä puhuin tästä kysymisestä. Niin semmoinen asia, joka kiinnittää huomiota ihmistä, että kun sä tapaat ihmistä, niin alat sä puhua ensin itsestä vai kysyt sä toisilta jotain. Jotka alkaa puhua itsestä aina, niin huomaatte, että ei nyt jaksa kohta kukaan kuunnella. Et mieluummin et kysy toiselta. Se osoittaa, että sä kunnioitat niitä muita ihmisiä. Se jättää susta paremman jäljen, sun elämäkin tulee rikkaammaksi. Ja sit sä voit kyllä kertoa sen omankin. No mitä sulle kuuluu? Niin kiirettä varmaan. No niin kiirettä on mullekin, kuule, mulla on ihan hirveä kiire. Että ihmiset on kysyvinä, joten alkaa puhua itsestään saman tien. Välttäkää sitä. Kun aidosti kysyy, niin se on aina kiinnostavaa. Ja tää on niin kun mä olin diplomaattina 4-5 vuotta, niin mä mietin sitä etukäteen. Kun eri ihmiset tulee, että mistä asiasta voisin näiltä kultakin oppia? Ja tein sen listan. Sitä oikein suunnittelin. Ja se on hyvin tärkeää. Kysyy, olla kiinnostunut ja kuuntelee vastaus. Ja sitten jatkaa eteenpäin. Sitten ihmiset haluaa kuulla myöskin sun oman tarinan. Tähän väliin voitaisiin ottaa yleisökysymys. Nyt ihan rohkeasti voisi joku kysyä sieltä. Sieltä on myöpä tuo mikki.
niin että mitä kaikkia kouluja sä oot käynyt. Mutta että niin kun se on se kansakoulun se pohja, mutta se kansakoulu, miksi se oli myös tärkeä, oli se, että se jakoi meidät nuoret iän aikaisin. Ne, jotka meni oppikoulutielle tai meni muualle, niin ne ei juuri kohdanneet. No sit menin Mikkiin lyseoon, kävin sitä 8 vuotta, mutta sit mulla oli sellainen onnenpotku, että mä osallistuin suomalaiseen kilpailuun, jonka järjesti opetusministeri ja USA-lähetystö stipendipaikasta Yhdysvalloissa. Ja mä pääsin 17-vuotiaana puoleksi vuodeksi New Yorkiin. Se on ensimmäinen ulkomaanmatka. En koskaan käynyt ulkomailla. New Yorkiin suoraan. Ja kuvitelkaa, kun tuon 10 miljoonan kaupunkiin tulee Mikkelistä ja kun ei saa näyttää vaatimattomalta. Jopa savolaisilla oli aika kova paikka alussa. Mutta mä sain siellä englanninkielen taidon. Ja sitten mä kirjoitin ylioppilaaksi 69, niin sitten mä menin lukemaan valtiollisen tiedekuntaa kansantaloustiedettä. Ja mä oon tehnyt siellä niin kuin mun varsinaisen tutkinnon. Mä oon valtiollinen maisteri siellä. Et mä oon taloustiede mun se ala. Sitten nämä kansainväliset asiat on aika iso, että mä oon aika paljon noita kieliä opiskellut aikana. Mä puhun niin neljällä, teen työtä neljällä kielellä tänäänkin, joka on ollut sitten Savo viides, jotka on ollut tärkeitä. Mutta silti se, niin kuin sanotte, että nämä on kuitenkin vaan välineitä, että se asenne on kuitenkin tärkeä. Jaksaa olla vaan kiinnostunut koko ajan. Miten niin kuin nuorille voitaisiin valistaa oikeanlaista rahan käyttöä? Mika Valtari kirjoitti, elämässä pitää olla aina sijaa pienelle, kaunille turhuudelle. Kyllä se perusasia kuitenkin on se, että ne menot pitää vaan sopeuttaa niihin, mitä sun tulovirta on. Se on se perusasia. Sitten elämässä voidaan ottaa lainaa, kun se on sitten investointi tulevaisuuteen. Semmoinen, josta sitten on monen vuoden ajan hyötyä. Tässä aikaisemmin jo puhuttiin siitä, että nuorilla tulee paljon maksuhäiriömerkintöjä hirmu aikaisessa vaiheessa jo. Niin miten näette pikavippien tulevaisuuden ja miten meidän kannattaisi suhtautua niihin? Kyllä mä sanoisin, että ihan niin sulta hätää, että pikavippiä ottaisin, niin en osaa kuvitella pian. Että ne ihmiset, jotka joutuu tämmöiseen hankalaan velkakierteen, niin se on pikavippien kautta. Ja usein ne on otettu sen viikonlopun ympärille ja ne ei ole silloin investointia tulevaisuuteen. Että eihän mä nyt sano, että ei ikinä, mutta kyllä ei yleensä. Sitten jos ottaa pikavippi ja laina, ottaa uuden lainan maksaaksi edellisen pikavippi, niin siitä on sellaiset hankalat kierteet tullut. Mikä oli teidän ensimmäinen työpaikkanne? Tuo mun ensimmäinen työpaikka oli kioskikauppias. Tämä nyt on vähän erikoinen asia, mutta mun isä ja äiti oli, tarvitti jotain toimintulua. Mä olin silloin 8, niin ne päätti ostaa kioskin. Ja sitten Tiojako kioskassa tuli semmoinen, että äiti leipui munkkia aamulla. Isä kävi ostaa tukavassa tavarat ja mä hoidin myynnin. Ja näin mä tulin tämmöiseen työelämään kiinni, mutta mä en ollut koko elämäni läpi siis. Sitten meillä oli tämä kioski, tämä hoidin, mutta sitten oli kukkakaupan lähettinä 5 vuotta kouluaikana viikonloput, joka oli ihan hauskaa homma. Ja sitten 15-vuotiaana niin ryhdyin avustaa lehtiä. Kaikkein kovin työ, mitä mä oon tehnyt kuitenkin, oli se, että mä olin kaapelioja kaivussa yhden kesän. Ja sitten täytyy sanoa, että kyllä semmoinen kuin se ruuminen rasitus, kun menet kello 7 aamulla töihin ja kaivasta ojaa kello 4. Mä en ole elämänpäivänä sitä ennen, enkä sen jälkeen ole niin väsynyt. Muistan, kun siellä yksi hurrin kake sanoi, että mene poika kouluun ja yritä päästä sisätöihin. Niin mä ymmärrän, mitä se tarkoitti, mutta että mä oon tehnyt työelämää 3 pätkää oikeastaan. Ketetään nämä nuoruuden työt pois, niin mä olin 19 vuotta eduskunnassa, 14 vuotta ulkomailla Brysselissä koko päivästi ja nyt 14 vuotta Suomen Pankissa. Että onhan siinä jo kaikki monenlaista juttua. Joo, eli täällä on kysytty semmoista, kun haaveiletko eläkepäivistä? Aina kun ne rupeaa mun iästä huomaattelemaan, niin mä pyydän kaikki mukaan maratonille ja se yleensä lopettaa sen keskustelun sitten. Mutta mukavimpia tilaisuuksia tänä vuonna on ollut tämä täällä Pohjois-Karjalassa. Että mä oon tosi iloinen, että tämmöisen muodon teitte ja täällä on teillä iso homma. Helppoa mun ei tarvitse valmistautua ollenkaan, mutta ei ole pitänyt. Annetaan nyt isot aplodit tässä.